Seuraavaksi 58 kiloa, ottelu 150. Matchi, category 58 kilos, match number 150. Mark Levasseur, Yhdysvallat, USA, Tuleken Peritajev, Kazakstan. Voittaja, winner, Mark Levasseur, Yhdysvallat, USA. B-matolla päättyy myös kamppailu, tämä B. Voittaja, winner, Anders Hammer, Norja, Norway. C-matolle sitten seuraavaksi 58 kiloisia, ottelusta 51. Matchi, category 58 kilos, match number 151. Karim Chong, Kasakov, Venäjä, Rasija, Tero Katajisto, Suomi, Finland. Ja B-matolle sitten 97 kiloisia, ottelusta 29. Matt B, category 97 kilos, match number 129. Frank, Filip, Saksa, Germany, Ahti, Kettunen, Suomi, Finland. Siitä se lähtee C-matolla sitten Tero Katajiston mission number 7 eli 7. maailmanmestaruus on täällä hakusassa veteraani ikäluokassa ja venäläinen vastustaja Kasakov on ensin Katajistolla vastassa. Hän edustaa siviilissä Ilmajoen kisailijoita. Azerbaycan,
Aamaton kamppailu on päättynyt. Matt A. voittaja, winner. Ersin Basar, Turkki, Turkey. Aamatolle sitten on sarja 63 kiloottelu 107. Matt A. Category 63 kilos, match number 107. Alexander Serebrinnikov, Venäjä, Rasia,